Oletko kuullut mullistavasta laihdutuspilleristä? Tänään tarkastelemme tarkemmin Nexaslimia, laihdutuspilleriä, joka lupaa vaikuttavia tuloksia. Pysy loppuun asti saadaksesi ainutlaatuista tietoa Nexaslimista, jota et halua jättää väliin. Tervetuloa kaikille! Jos etsit tehokkaita laihtumisratkaisuja, olet todennäköisesti kuullut Nexaslimista. Tässä videossa tarkastelemme laihdutuspilleriä yksityiskohtaisesti. Tutustumme sen ainesosiin, vaikutuksiin ja jaamme tyytyväisten käyttäjien kokemuksia. Lisäksi on yksi erityinen asia, jota et tiennyt Nexaslimista, mutta puhumme siitä myöhemmin videossa. Nexaslim on vallankumouksellinen laihtumispilleri, joka väittää auttavansa polttamaan rasvaa, vähentämään ruokahalua ja lisäämään aineenvaihduntaa. Luvat tulokset ovat vaikuttavia, mutta mikä on todellisuus? Nexaslim sisältää voimakkaita ainesosia, kuten Garcinia cambogia, kofeiini ja glukamanni. Garcinia cambogia tunnetaan sen kyvystä estää entsyymiä, joka muuntaa sokerit rasvaksi. Kofeiini puolestaan stimuloi aineenvaihduntaa, mikä voi auttaa polttamaan ylimääräisiä kaloreita. Mutta on yksi asia, josta kukaan ei puhu. Älä huoli, paljastamme sen myöhemmin. Käyttäjät raportoivat uskomattomia tuloksia. Clara esimerkiksi laihtui 5 kiloa kuukaudessa muuttamatta ruokavaliotaan. Ja hän tuntee olonsa energisemmäksi kuin koskaan. Mark on huomannut merkittävän ruokahalun vähenemisen, mikä on auttanut häntä omaksumaan terveellisempiä elämäntapoja. Tiedätkö? Kukaan ei puhu tästä salaisesta asiasta, jota he piilottavat. Kuunnellaanpa, mitä muut tyytyväiset käyttäjät sanovat. Sophie, 28 vuotta, todistaa, että Nexaslim auttoi häntä saamaan itseluottamuksensa takaisin menetettyään 7 kiloa vain 6 viikossa. Gene, 45-vuotias, pystyi vihdoin voittamaan painonpudotuksen pysähtymisen tämän pillerin ansiosta. Nämä asiakaskokemukset osoittavat, että Nexaslim voi todella tehdä muutoksen. Kuten kaikilla lisäravinteilla, myös Nexaslimilla voi olla sivuvaikutuksia, mutta ne ovat yleensä lieviä. Käyttäjät ovat maininneet päänsärkyä ja unettomuutta, pääasiassa kofeiinin vuoksi. Nämä vaikutukset ovat kuitenkin harvinaisia, ja suurin osa käyttäjistä ei ole kokenut haittavaikutuksia. Terveysasiantuntijat ovat yleensä positiivisia Nexaslimaa kohtaan. He huomauttavat, että ainesosat on kliinisesti todistettu auttavan painonpudotuksessa ja suosittelevat tätä tuotetta niille, jotka etsivät tehokasta lisäystä ruokavalioon ja liikuntaohjelmaan. Nyt puhutaan tästä ainutlaatuisesta tiedosta. Äskettäinen tutkimus paljasti, että Nexaslim ei vain auta painonpudotuksessa, vaan myös parantaa mielialaa ja energiatasoja sen luonnollisten ainesosien ansiosta. Tämä löytö on lisäetu, josta monet ihmiset eivät ole tietoisia. Kaiken kaikkiaan Nexaslim vaikuttaa lupaavalta laihdutuspilleriltä, joka tarjoaa monia etuja. Sen luonnolliset ja kliinisesti todistetut ainesosat, positiiviset käyttäjien lausunnot ja asiantuntijoiden suositukset tekevät siitä hyvän valinnan niille, jotka haluavat pudottaa painoa tehokkaasti. Muista konsultoida lääkäriäsi ennen kuin aloitat uuden lisäravinteen käytön. Kiitos, että katsoit loppuun asti. Jos pidit videosta hyödyllisenä, muista tykätä, tilata ja laittaa ilmoitukset päälle, jotta et missaa seuraavia videoitamme. Jätä meille kommenttisi ja kerro, mitä mieltä olet Nexaslimista, tai jos sinulla on kysyttävää. Nähdään pian!